Joo, moro. Mikrofonista akku loppu, mutta koittakaa kestää. Joo, täällä sitä ollaan taas uudella verstaalla ja on täällä jotta jo tehtykin. Siinä on vähän tommosia putkevänkyröitä ja täällä on lisää. Täällä on vähän putkiosia siinä. Varrotoomassa. Pikkuhiljaa rupeaa näyttää niinku ihan verstaalta tämä. Oikein arvata, että onko tämä vai tuo minun työpiste. Kyllä se tää on. Aika lehtosmainen. Mut joo. Täällä on nyt tosiaan pari viikkoa painettu hommia ja vielä olisi vanhalla verstaalla vähän sen tavaraa. Ja semmosta. Laserpuhdistinkin on edelleen myymättä. Muutama kysely siitä tulikin, niin kyselkääpä lisää tai soitelkaapa, että vielä löytyy. Tosi paljon muuten tuli kommentteja ja tsemppikommentteja siihen tähän uuteen verstaaseen liittyen. Kiitos niistä ihan älyttömän paljon. Niitä oli ihan mukava lueskella. Ihan jokaiseen kommenttiin en kyllä ruvennut vastaamaan, kun niitä kommentteja tuli yli 3000. 3000 siihen Timko-arvontavideoon. Mutta kiitos oikein paljon kaikille kommentoijille ja kiitoksia kaikille uusille tilaajille ennen kaikkea. Mut joo, nyt sitten olisi varmaan se Timko-arvonta nyt sitten seuraavana vuorossa. Niin katsotaanpa. Mulla on täällä ATK-laitteisto viriteltynä. Sallitaan. Joo. Kelataas tuosta nuo kommentit. Tosiaan Timko täällä odottelee uutta omistajaa. Ja arvotaan se nyt pois. Munhan piti viikon jälkeen tämä arpoa pois, mutta tilaajien kommentteja ropisi sen verran mukavasti, niin 2 viikkoa tässä nyt melkein taisi mennä. Et semmoista. No niin, nyt olisi kommentit ladattu, niin katsotaanpa siitä nyt sitten, kuka sen Timkon voittaa. Markku Kärppää kommentilla, Timko tänne ja 2 peukkua. Että Markku Kärppä nyt ottaa sitten meikäläiseen yhteyttä ja joko WhatsAppilla, Instagramissa, sähköpostilla niin viestiä tänne päin, niin pistetään Timko tulemaan. Onneksi olkoon voittajalle ja siitä saa kyllä hyvän harrastelijaluokan hitsauskoneen itselle. Tää oli tällainen video. Koitetaan skarpata näiden videoiden kanssa, kun saadaan verstas vähän niin kuin järjestykseen. Ei mitään. Hyvät viikonloput jatkot. Kiitos vielä kerran kaikille tilaajille ja kommentoijille. Hyvät viikonloput jatkot. Tjom, moro.